Oletko kuullut saunasta, joka monta kertaa yritettiin tuhota, mutta joka aina kuitenkin nousi uudestaan? Sompasauna on tarina siitä, miten tavalliset ihmiset voi muuttaa kaupunkia. Ja se on hieno esimerkki onnistuneesta kaupunkiaktivismista. Ja kaupunkiaktivismi tarkoittaa sitä, että kaupunkilaiset rakentaa itse jotain, mitä kaupunki ei ole rakentanut. Esimerkiksi skeittiparkkeja ja kaupunkiviljelmiä. Ja tässä tapauksessa sauna. Ensimmäinen sauna kyhättiin rakennusjätteestä, pressusta, banerilevystä, ikkunat oli muovipusseista ja täysin ilman kaupungin lupaa. Sompasaunan ensimmäiset vuodet oli takkusia. Sitä vastustettiin monesta syystä. Se oli hökkelirakennelma, siellä juhlittiin äänekkäästi ja nakunakkeleina saunovat ihmiset oli pelottavia. Saunaan kohdistui ilkivaltaa. Sitä rikottiin. Se työnnettiin mereen. Kaupunki kävi 2 kertaa purkamassa sen. Se tuhopoltettiin. Mutta samaan aikaan sen ympärille kasvoi tiivis yhteisö. Ja se sauna rakennettiin uudestaan ja uudestaan. Joka kerta ja aina entistä ehompana. Parin vuoden päästä saunominen Sompasaaressa sai kaupungilta luvan. Samana vuonna, tämä oli 2013, perustettiin Sompasaunaseura. Ja eipä mennä kuin 2 vuotta. Vuonna 2015 Sompasauna palkittiin kulttuuritekona. Sompasaunan ideologiaan kuuluu se, että sääntöjä ei ole. Se on kaikille avoin, eikä se maksa mitään. Siellä ei ole aukioloaikoja, se on aina auki. Ei ole naisten ja miesten saunoja erikseen, eikä saunavuoroja. Ei ole uimapukupakkoa. Ja asiat hoidetaan yhdessä talkootyönä. 10 vuotta myöhemmin Sompasauna joutui siirtymään Kalasataman rakentamisen alta pois. Sen nimeksi jäi Sompasauna. Se oli jo vakiintunut, vaikka se nyt muuttikin Hermannin rantaa. Mutta mitä tarkoittaa kaupunkiaktivismi? Se on tee se itse kaupunkilaisuutta. Se on sompasaunojen, skeittiparkkien ja kaupunkiviljelmien tapaisia tiloja, joissa kaupunkilaiset itse ottaa sen tilan haltuunsa. Sompasauna on näistä ehkä se tunnetuin esimerkki, mutta samalla periaatteella on syntynyt muun muassa Tampereen koko kylän piha. Ja miksi tämä on tärkeää? Koska kaupungeissa on liian vähän tiloja, jotka on oikeasti kaikille avoimia. Sellaisia paikkoja, joissa ei tarvitse rahaa, joissa ei ole auktoriteetteja eikä ole sääntöjä. Tällaiset DIY-projektit on kaupunkisuunnittelun työkalu. Näistä voi syntyä jotain ihan hirveän paljon parempaa kuin mitä olisi ikinä osattu suunnitella etukäteen. Mistä tämmöinen aktivismi syntyy? Se syntyy henkilökohtaisesta tarpeesta. Nyt pitää päästä merenrantaan saunomaan. Mutta kun se toiminta käynnistyy, niin toiminnasta tulee yhteisöllistä. Ja silloin pitää huomioida muut. Ja DIY-rakentajat sopii yhdessä, mitä tehdään ja asiat hoidetaan talkootyönä. Ja näin syntyy epäkaupallinen tila ilman auktoriteetteja tai mitään ketään, joka sanelee sääntöjä. Tämmöisille DIY-projekteille on tyypillistä se, että ne on väliaikaisia ja ne on kokeiluluontoisia. Mutta jos ne onnistuu hyvin, niin niistä voi syntyä jotain pysyvää, joka jää kaupunkiin. No mitä kuuluu Sompasaunalle nyt? Sompasauna on 3 saunan kokonaisuus. Se on Mustikkamaalla, sai sieltä oman paikan ja se on nyt toivottavasti pysyvä. Sompasauna-seuralla on vapaaehtoinen jäsenmaksu. Ja siis sauna pyöritetään näillä jäsenmaksuilla ja lahjoituksilla. Siellä käy kävijöitä siis jopa 200 000 vuodessa. Eli aika hirveä määrä, kun miettii sitä, että tämä kaikki lähti siitä yhdestä vanhasta kiukaasta. Nyt kiukaat on niin kovalla käytöllä, että niitä joudutaan uusimaan tiuhaa. Sompasauna on niittänyt myös kansainvälistä mainetta. Ja tuskin kuluu päivääkään, etteikö siellä lauteella istuisi turisteja kaukomailta asti. Sompasauna on enemmän kuin sauna. Se symboloi kaupunkilaisille sitä, että kaupunki kuuluu kaikille. Ja joskus parhaat ideat voi syntyä ihan vaikka siitä, että joku löytää vanhan kiukaan. Mutta kaukana on hökkeli kyllä aika. Tämä on tosi idyllinen. Paina peukkuu, jos tykkäsit. Ja muista tilata kanava, niin
kuulet lisää juttuja maapallolta. Kiitos kun katsoit. Nähdään seuraavalla videolla. Moi!